Kaikille ja tässä videossa me vedetään Minecraftia. Mä aloitan uuden maailman, koska no, kattokaa se viime video, jos ette tiedä mikä se oli. Mutta joo niin, mä en halua menettää sitä kylää, niin mulla on yksi siidi, mistä mä löydän kylän. Ja tää on vähän niinku sama juttu kuin äskönen, kunhan vaan, että niinku, no kuitenkin. Eli siis joo. Tässä on se siidi. Ja tässä on tää kylä. Ja mä käyn kattoo vähän nyt tätä ympäristöä. Hetkinen! Oota, onks tuo niinku 1, 2, 3... Mä hain semmosen, missä on yksi siidi. Mä hain semmosen, missä on yksi kylä, ei 3. Mutta ei se meitä ei se mua haittaa. Ei niinku missään nimessä. Niinku mitä parempi, sitä parempi tietty. Mutta nyt kyllä ihmetyttää. No, kuitenkin. Aloitetaan hakkaamalla vähän puuta. Ja nyt mä oikeesti haluaisin selvitä pitkään tässä maailmassa. Ja millä tuurilla mä sain ekasta tosta säplin? No mutta miksi mä tein noin? No niin, eli siis tehdään... No niin, siitä tommonen. No niin, sitten siitä tehdään tommonen. Otetaan crafting table mukaan. Ja mennään mainaan vähän kiveä. No, mä nyt vähän otin vähän lisää damakea. Vitsi, mä pelästyin, kun toi musiikki tuli tohon. Toi oli ihan hullu jumpscare. Mä en oikeesti halua näitä musiikkiasetukset. Musiikki. No niin, nyt on parempi. Nyt ne ei kuulu ihan täysillä. Ja joo, mä mainaan tästä vähän kiveä. Mä sain flinti. Eli mä nyt teen tämmösen super W-movin. Mä laitan tohon mun uudelleen syntymispisteen. Sitten mä teen kiviaksen. Eli nyt mun uudelleen syntymispiste on ihan tossa vieressä. Eli nyt jos tää rauta-ihminen tappaa mut,
Noniin, rautamies kuoli. Ja tälleen mä varmaan hommaan sitten rahaa, että niin, ei rahaa, kun rautaa. Ja nyt meillä on rautahakku. Mä pääsin nyt jo parempaan vaiheeseen. Siinä meidän äskeisessä maailmassa meillä ei edes ollut vielä rautaa. Nyt meillä on jo tämmönen. Kai se ehkä... tuo pussi on ehkä hyvä, että semmonen löytyy. Miten mä voin tyhjentää mun pussin? Mun rautapikki on siellä sisällä. Miten mä saan sen pois sieltä? Tolla. Otetaan tää arkku tästä mukaan. Ja mä en rakenna mun beissiä ihan tänne niinku kyljen sisälle. Mä rakennan sen vähän niinku kauemmas sieltä. Niinku ehkä johonkin tonne päin. Ja tässä jaksossa mä yritän vaan tehdä kaikenlaista. Ja sitten ensi jaksossa mä rupean rakentamaan niinku vähän sitä taloa. Ja silleen. Toivottavasti tää mun toinen yritys on se, mitä mä millä mä selviän. Ja joo. Tää oli sinänsä vähän niinku sille huijausta, mut sille vähän niinku no kuitenkin mä niinku sille sanotaan nyt, että mä ansaitsin se sillä mun äskeisellä maailmalla, mikä meni pois. Holy shit. Mä saan yliin stackin leipää. Saan helpostikin stackin leipää. Siitä. Siinä on hyvät ruuat mulle. Ja mä voisin vaikka niinku... En mä tiedä, mä hommaan vaikka lisää tätä. Ruokaa ei ikinä voi olla liikaa. Ootas. Mun pitää muuten löytää kala. Ja mä menen ottaa näistä vähän näitä siemeniä. Jes, peruna. Jes, karrotteja. Punajuuri. Mitä enemmän kaikkea, niin sitä parempi. Mä sain jo punajuuren, porkkanan, perunan ja vehnää ja punajuurta. Hetkinen, tossa on kissa. Jos mäkään hommaan kalaa. Yksi kala. Kaksi kala. 4 kala. 5 kala. Oh no. Ei mulle mitään käy. Sitten otetaan se kala. Hetkinen, missä täällä edes on? Missä täällä edes onkaan kissa? Sulle mä en anna mitään.
Rautamies! Mä en kyllä aio tappaa sua tässä. Noniin siinä. Älä pelkää. Hetkinen, se on siellä jumissa. Please! Ota! Yeah! Saat mun kissa nyt. Saat mun kissa ja tuut aina olemaan. Kuulis, rautamies tulee nyt tapettavaksi. Mä menen nukkumaan. Kauniita unia. Kato, se kissa tuli mun päälle. Annaks sä mulle langan? Olipa kiltisti. Mä laitan sen tohon, jos mä kuolen tolle rautamiehellä. Eli siis YKK. Tyhmä rautamies! Kuule, sä tuut tänne. Tyhmä rautamies. Et saa maki. Hihihihi. No mä hakkaan sua mun kive. Mä hakkaan sua tällä sitten. Noniin, ja nytten. Buketti! No joo, mä voisin ehkä tehdä myöskin uuden kirveen. Ja kuinka kauantaa? Ok. Tää on lähtenyt hyvin tää meidän maailma käyntiin. Me saatiin jo kissa. Nyt mä voisin ehkä Mä voisin ehkä käydä löytään itselleni paikan, mihin mä rakennan mun talon. Ok, eli siis mä varmaan videon loppuun mä koitan löytää hienon paikan, mihin mä voisin rakentaa mun talon. Mä löysin sen jo. Tuolla on täydellinen. Tuo on niin täydellinen paikka rakentaa talo. Niinku, ei voi olla parempaa paikkaa. Tänne mä sen talon rakennan. Eli mä nyt laitan tähän sen mun kämpin. Mä laitan sen nyt tälleen. Mulla ei oo uunia vielä. Ja
tarviin tikkuja, sitten mä laitan ne tohon. Sitten mä teen tosta tommosen kivikuokan. Ja tänne tulee mun pelto. Oi, oi, oi. Eli mä rupeen varmaan laittelemaan tämmösiä... Mä tiedän, mä laitan vähän kaikenlaista tänne. Eli YKK. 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 Oho! Porkkana lähti vähän. Ja sitten täältä YKK. Ja... Niin. Sitten mä vedän täältä... Tälleen. Ja tänne mä laitan mun farmin. Ja mä en tiedä aionko mä... Laittakaa kommentteihin mikä mun kissan nimi tulee olemaan. Mutta mä sanoisin, että eka episode oli nytten siinä tätä mun maailmaa. Ja myöskin seuraavia videoita nytten rupee tuleen varmaan aika usein. Tyyli huomenna seuraava, koska niin, mä oon löytänyt tosi hyvän spotin ja niin, tästä on hyvä jatkaa. Ja ensi videossa mä varmaan alan rakentaa mun taloa. Ja tää video oli nyt tässä, joten se ois moro.